No niin, tervehdys kaikille. Tää nyt vähän tökkii, kun mä just kävin netin puolella. Ensinnäkin mä sanon, että... No joo. No mä kuvaan tässä nyt ja mä tilasin itselleni pizzan, että mä käyn sitten maksamassa sen kohta pian. Kai. Se tulee kohta pian. Mut joo, niin asiaan. Nyt oli tullut uusia tehtäviä, joten ajattelin, että kuvaanpas ne. Ja tiedossa olisi, että ei päästä nyt vielä 16 levulle, vaikka onkin näin vähän enää tätä expiä. Nipakaan ei päässyt, ja Nipa on paljon edempänä XP:ssä kuin minä, koska se on tehnyt joulutehtäviä kai tai jotain muuta, mitä mä en ole tehnyt. Mutta ei se haittaa. Ensi kerralla sitten. Mutta joo, me tehdään tästä tämä tehtävä sitten. Näin, ja ette te edes varmaan huomaa, että mä käyn jossakin. Mä nimittäin kai osaan editoida sen. Hei! Niin, mun piti siitä sanoa, että tää peli näyttää nyt mulla vähän erilaiselta, koska mä poistin täältä, kun menee täällä tänne Options, tai mikä tänne My-menuun. Niin Options ja Graphics, ja poistin tän Post Effectsin. Post Effects vaan niinku laittaa vähän niinku smoothimmaksi sitä kuvaa, mutta se myös samalla niinku aiheuttaa sen, että se alkaa tökkimään ihan hirveästi. Joten jos teillä lagaa peli ihan sairaasti, niin kannattaa ottaa Post Effects pois. Se tekee kuvasta terävämmän ja muutenkin selkeämmän ja näin poispäin. Hetkonen. Tää ei taida olla täällä. Se taitaa olla tuolla. Ylhäällä. Hello te... Oh, siinä oli aita. Jää täällä. Unohdin, että tämä on Mr. Bucket. Ja tämä tehtävä tuli eilen. Mä en vaan ollut täällä eilen. Good day to you, Caitlin. So nice of you to visit this remote backfather. It's certainly not every day we have such lovely visitors. It is fairly time-consuming to get here. One might not exactly say it was terribly exciting journey, but what if it was somehow, okay, somehow possible to shorten the part of Silverglade Village? Now that I say it, an idea. Say, Caitlin, would you be interesting to change current situation? A so-called trailer to Nordlink could well be a good idea. What do you say? No, kyllä, totta kai. As you know, I myself must continue in my efforts to poke out any inquiries here at Nordlink. What you are, shall we say, more mobile than I? I dare say you might well be able to juggle this matter with Tremors. Are you interested? Good, Caitlin, very good indeed. That, as he said, you begin the consulting the Baroness. Most land around here is around her own ownership, you see. Okay, mä klikkasin vahingossa. Right then, I look forward to in the not too distant future and faster and more effective transport matter. For Silvergrave Village, the hither town over, the very best of luck to you, young Caitlin. Please present the Radiant's Honorable Lady Baroness to the very best regards. Yes. Anitan Lightning by. No. Oletko sinä siinä? Oli. Mä en oikein tiedä. Onks mulla sitä yhtä täällä? No joo, voin mä ottaa tämä. Ei kun mä taisin... Hitto, mä taisin sen poistaa. Shuck! Fuck! Mun piti ottaa se kamuksi, ihii! No ihan sama. Joo, elikkä nyt mennään sitten Baronessin luokse. Tai paroni Tarenin luokse, jos mä nyt suomea puhuisin vaihteen vuoksi. Niin sillä on sitten, että meidän pitää kysyä siltä, että saadaanko me laittaa traileri tonne. Ei se varmaan ole ongelma, kun se halusi trailerin sinne yhteen paikkaankin jo. Mutta älkää nyt please laittako Jackia ajamaan sinne. Mutta
Joo, hei, nyt tässä vaiheessa mä puhun myös semmoisesta asiasta kuin, että mä oon nyt saanut paljon kommentteja siitä, että mä oon kommenteissa ollut tyly teille ja että mä oon vittuillut teille. No se ei ole minun tarkoitukseni olla vittuileva tai tyly. Ja siis se, että minkä takia olen ehkä kuulostanut siltä on, että mulla on ollut nyt ihan helvetisti töitä. Justissa oli 9 päivän putki, mä olin monesti 10 päivää, anteeksi, 10 tuntia töissä, ja mä olin ihan sikaväsynyt. Mä tiedän, että silloin ei saisi vastata kommentteihin, mutta jos se sama ihminen laittaa mulle kommenttia joka ikisen videon siitä asiasta, että vastaa nytten, niin se on aika rasittavaa, ja siinä vaiheessa mä sitten vastaan ja aika tylyyn tapaan, että olen pahoillani tästä, mutta sille asialle nyt ei voi enää mitään. Toivon mukaan te ymmärrätte. Siis mä välitän omista faneistani, ei se siitä johdu. Mä välitän faneistani, mutta mä toivoisin, että te myös välittäisitte minusta. Eli kun mä vastaan kommentteihin just sen takia, että mä välitän faneista, niin mä haluan vastata teihin ja olla teihin yhteydessä. Mutta mä pyytäisin myös, että jos te kysytte joitakin asioita, niin tsekatkaa eka ne kommentit läpitte, jospa siellä olisikin johonkin kysymykseen vastattu jo, joka on siis sama kysymys, mutta siihen olisi vastattu jo. Koska se on tosi rasittavaa, että mäkin olen nyt saanut starkkuvideoihin, että miten se hahmo juoksee. Mä oon saanut nyt varmaan 10 viestiä siitä samasta asiasta ja mä oon vastannut siis jokaiseen niihin, että se peli itse kertoo, miten siinä juostaan. Että painaa shiftiä vaan pohjaan, niin kyllä se hahmo juoksee. Ihan samahan se tässä on, katsotaanpas. Eli siis tähän lähtee automaattisesti juoksemaan näin, din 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 din. Siis jos jonkin ajan päästä. Mutta jos sä pistät shiftin pohjaan ja painat eteenpäin, niin se lähtee saman tien juoksemaan. Sama juttu on jokaisessa niinku pelissä. Eli jos sä vaan niinku et tee tälleen näin, niin sit se vaan kävelee eteenpäin. Mutta jos sä pistät shiftin pohjaan, niin sit se lähtee saman tien juokseen. Joten joo, tommonen demonstraatio. Mutta siis joo, ihan kiitosta vaan kaikille, mutta voisitteko please katsoa ensin ne kommentit läpi ennen kuin kysytte ja sitten varaudutte siihen, että voin tulla tylyä vastausta, jos se on joku kysymys. Olen usein kysytyt kysymykset videossakin, tuli paljon kommentteja siitä, että mä olin tosi vittuileva, mutta mä en voinut sille asialle mitään. Se mua alkoi ärsyttää enemmän ja enemmän ja enemmän. Mitä pidemmälle mä pääsin niissä kysymyksissä, niin mua alkoi ärsyttää vaan enemmän. Joten olen pahoillani siitä asiasta. Mä tiedän, mä katsoin sitä jälkikäteenkin silleen, että ei hitto, mä kuulostin niin ärsyttävältä tossa, mutta ei sille voi asialle mitään ja toivon mukaan se, että mä olin toivonut, että se viesti olisi mennyt perille, että näistä kysymyksistä ei kiitos enää kysymyksiä. Mutta ja mä tiedän kyllä, että paikalla on myös uusia faneja, jotka ei tiedä näistä asioista, mutta mä uskoisin, että jos on fani, niin on myös katsonut uudemmatkin videot. Niin sen takia mä oon vähän ehkä vastannut tylyyn sävyyn, mutta pyydän anteeksi tästä ja toivon, että ymmärrätte jatkossa, minkä takia vastaan tylysti. Nyt jatketaan tehtäviä. Good day to you, dearest Caitlin. How can I be assistance for the fine day? Mr. Puckett wants me to organize the pay for horse trailer to Nordlink. I'm afraid I don't see the use of such a trailer, and I have no grasp of quite why it should be me to who should final such a misadventure. No, Caitlin, you'll have to let him know that I'm not interested. What did you say, my dear? It would help you too? Well, I certainly saw Santa Barbara's won't, but if you can't find someone else who will, then you have my permission to place the trailer on my land next to racetrack. My beef ha is that if anybody should pay for it should be Silvercliff Council. A horse trailer to the northern side of the Everwind Wilds could be well be benefit to entire community. I rather think you should discuss this with Councilman in the Silverglade Village. Bye bye, Caitlin.
No se on kyllä ihan totta, että ei se nyt välttämättä ole kuitenkaan niinku noitten asiaa. Että se on ehkä enemmänkin just se niinku Silverbladen asia kuin että toinen. Että kyllähän tuolta pitää, että kun toi on, se traileri tulisi ton maille, niin pitää tuolta kysyä lupa, mutta mä en sitä rahoituksesta kuitenkaan, että se rahoitus olisi ehkä niinku koko kommuni, niinku koko ton niinku yhteisön rahoituksen mukaan. Että ja mä nyt ei näe siitä mitään järkeä, että yksi ihminen ainoastaan maksaa siitä, vaan että koko, että jos kaikki haluaa käyttää sitä, niin kaikki maksaisi siitä, että se olisi kaikista järkevintä. Mutta eihän toi Nordlinkin tyyppi nyt niin kuin tajunnut sitä asiaa. Enkä ole kyllä, oikeastaan se on ihan ok, että se tulee se traileri sinne, mutta mä en näe siinä mitään järkeä. Se on ollut ihan hyvä tälleenkin, että on juossut vaan sinne Nordlinkkiin. Mutta nyt, no, Stabu nyt päätti, että pistetään näitä trailerit joka helvetin rakoo. Okei, no toi on tuolla, mutta mä en saa näköjään tehtävää sille vielä. Stephanie Silent Truck. No ku, mä en tiedä, kun mun mielestä se, jos se on tämä, toi taisi olla englantilainen ehkä. Ei ollutkaan. No, puhuuko sä mitä? Jos sanot vaan moi, niin mä voin sitten varmaan jatkaa tehtäviä, mutta koska mä en uskalla, että mä tiedän, että toi muuten suuttuu, jos mä, niinku, mä tiedän, kun mä puhun videolle, niin mulla menee. No eihän se tietenkään oo. Voi jetsi, etkö sä tiedä? Oletko meren kamu? Mä oon ite meretsone, hei haloo! Hei! Voitko mennä eteenpäin? Näin käy aina, kun mä avaan suuni. Se oikeesti hakkeroiti. Mä en nyt keksi tätä, vaan se oikeesti hakkeroiti, mutta niinku. Ja sen kaverit poistettiin, se laittoi mulle viestiäkin asiasta. Tämän. Niin, että mä sit otan sen tänne tota kambulistalle, kun se tulee online. Ihan oikeesti ihmiset, voitteko katsoa videota, please? Oh.
Joo, mä arvasin tämän reaktion sit siitä, kun mä sanon, että nyt mä kuvaan, mutta... Noniin. Hello there, Caitlin. How are things? Tuo menee nyt pois päältä. Do please excuse my outfit, Caitlin. I'm having a wear my backup suit today. You don't see any different? What luck. What can I do for you today? A horse trailer to North Link? You already got permission from the Baroness to place it on the racetrack. It all sounds rather interesting, but I dare say you our budget won't allow to it right now. Listen, now how about you help me a little problem I'm having and in return I'll look over the books and see if there's aren't a few pennies to be pinched here and tear from the council budget. What do you say? Oh, magnificent. So here's the thing. This morning there was a very unfortunate incident that I can't say I wish to speak of. Anyway, somebody stole my clothes. Right there from under my nose. Stolen. I don't believe, however, that the chickity threw the clothes away as he or she escaped. Perhaps you could take a look around and see if you could find my jacket, my handkerchief, and my tie. I'd be careful, indeed. They'll be here in the village somewhere. And listen, not a word about this to anyone. Please promise me that. Of course, of course. En puhu kenellekään. Missä helvetissä ne olis? Tuossa on jotain. Ja tuolla. Vaan se juossu vähän outoja paikkoja pitkin. Noin. How did it go? You found all my clothes? Marvelous! En osaa lausua tuota. Oh, good gracious. My lovely jacket. All busted and broken. Oh, Caitlin, do you think you could run this over to Taylor for me? He's right here in the village, of course, and it would be a wonder if you could ask him to repair it. I promise, after all these little favors, I'll definitely look into whatever I can help you with this trailer idea of yours. No tietty mä voin heittää ne tähän, mut miks et sä voi ite kävellä tästä niinku dyn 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 dyn. Hello there, the councilman's jacket is all broken, you say? Well then, it's clear he wanted to repair on the doubt. Pieni hetki. Nam nam pizzaa. Tuli ihan nälkä, kun kävi avaamassa oven. No problem. Well, actually, yes, problem. Okei, mikä vitun probleema sulla nyt on? Right now I'm unable to say anything at all. Syy. Okei, okay. Joo, no ihan sama. Mä en ymmärtänyt, mitä se tarkoitti, mutta varmaan jotain. Ompeluun liittyvä. I was over to Steve's farm, looking for stuffing for a chair I'm upholstering for Barney. He wanted more rustic feel, so I went to Steve and looked through all the hay bales there so that I might find the comfiest hay. During the search, I must have lost my needle. As the old saying goes, something that's impossible to do is like finding needle in a haystack. But my needle may well be there among any numbers of haystack, not just one. Now I'm... How impossible is it going to be find it? Sick. Without my special sewing needle, I quite simply don't have the desire to work at all. You'll take a look for it? Oh my, how lovely. There's probably not much point, but feel free to try.
If losing my needle wasn't quite so tragic for me, I've had a real good laugh at the irony. Well, oh well, good luck. If you find a needle, I promise I meant to come soon and check it right away. Kiitos. Sitten kans teetkin sen jacketin saman tien. Tästä pitäisi päästä kai. Noin, kiitos. Okei, eli etsi neulaa heinäsuovasta. Ei löydy. Niin kumpi siellä kysyi sitä? No se tulee tähän uudestaan, niin mä vastaan, koska mä en uskalla vastata tästä sitten, että jos se... Sitä paitsi mä en tiedä, koska tää video ilmestyy, riippuu ihan siitä, että... Toivon mukaan huomenna, mutta mä en yhtään ole varma. Ai tohonkin se on heittänyt sen. Sitten se on kuitenkin tässä. Ei. Ah, traktori, mysteeri, voisitko mennä siitä? No niin, Priskillä jäi jumi. No. Tuli se pizza ja tää tuoksuu ihan sika hyvällä. Mä katsoin hetken aikaa, että mitä minä teen tuossa, mutta ai. Ehkä on videot chatin hetken aikaa auki. You found a needle! No! Wow! This is wonderful! Oh, how wonderful! A truly marvel, Caitlin! I'll get to work immediately. En osaa lausua. And have the councilman jacket ready quick and smart. With my favorite needle, it will go like a dream. And there we are. Here's the jacket. Okay, sä teit sen noin nopeasti. And give the councilman my best. Oh, marvelous! That went very quickly. He's ever so good, the tailor. Well, one other thing, my dear. It seems that someone has dumped an extraordinary amount of litter all around the town hall. All kind of papers are flying around all of the place. Could you help me clean up? I have been able to grab most of the papers, but here... There are some swirling so horrifically fast that I just can't get my hands off them. Now, Caitlin, don't throw papers away once you catch them. They might give a clue as to who might have done littering in the first place or something. Okay, nyt mä voin sitten laittaa sen kai pois päältä. Track down all those loose papers. Ah, joo, sorry. Elikkä... Ne kai sitten liehuu täällä jossain ilmassa. Luulis ainakin. Tuolla, joo, näähän veikkuu täällä näin jossakin. Tule tänne. Kiitos. 1, 2, 3. Hei, 3. Kolme. Tänne. Hop. Mihin se mun hiiri katos? Siellä. Kiitos. Ja tänne papru. Kiitos. Ja sitten vielä papru. Tule tänne. Vielä yksi. Mitä? Tuolla. Papru, tulen nenäni eteen, kiitos. You've caught up with all the papers flying around this place. Handsome work.
Handsome work, kiitos. Mitä komeaa työskentelyä. My signature wasn't them. You shouldn't have read them, I said. Okay, I suppose I should tell you what's happened. Okay, the papers were all mine, and there wasn't really a thief who made off with my clothes. Mitä? It's all rather embarrassing. I'm certainly no slacker, but this morning I was very tired as I snuck away to take a little snooze. It's honestly not now something I usually do, but somehow this morning I was sleepy enough to have it be the first time. I crept up into the clock tower. Okay, where there isn't usually anybody around. I laid down right in front of the clock face so I could have nice view. And as I was getting comfortable, I noticed that the minute hand was a little off. Not by much, but when you're right next to it, you say may as well do something trying to fix it. I open up a little hatch next to the clock face and clipped out set the minute stand straight. I've seen Big Bonnie do it 100 times and it looked like a piece of cake, but I can't tell you it most certainly was not. As I reached out, I slipped well out to the hatch. I just can't manage to grab hold on the minute hand and stopped myself falling certainly dead in Stone Square. Anteeksi, Emi, mutta minä teen nyt tehtävää. So there I am, I alive at least. But how would I get back up again? I tried to swing my legs to get some kind of grip so that I might lift myself up. Niinpä. But it didn't quite work. The only thing I managed to do was a kick a nest of the wasp. And my good gracious, the buses altered the nest quickly as flash. When I saw them, I of course panicked and somehow managed to get it in through the hatch again. But my trousers were still out there on the clock. I fled down the stairs and through the fields, and that's when I lost all the papers along with the rest of my clothes. Up to the castle I ran, and it was only when I got all the way up there that I noticed the wasp had stopped following me. So now you know the truth. Promise not to tell anyone. If you could just retrieve my trousers from up in the clock tower, I promise I'll go get the horse trailer on the road for you. Do we have a deal? Thanks, Caitlin. I can always rely on you. Since you're much younger and stronger than me, you probably have no problem getting out through the hats up there and retrieve my trousers. Thanks again and good luck. Yeah. Okay. Ja niin. Jos joku ei nyt ymmärtä kauheasti englantia, niin wasp tarkoittaa mehiläisiä. Joten me työskennellään nyt mehiläispesän parissa. Kuinka paljon ihmisiä täällä on liikkeellä? Ui! Oh dear god! Wasps. Bzzz, bzzz. Wasp seems pretty angry. Bzzz, bzzz, bzzz. You under attack by furious wasps. Get out of here as quickly as you can. They're furious. Apua. Seems to have gone back their net. You made it. Okei. No, sorry, mä yritin mennä mysteeri sun läpittä.
Oh, you got my trousers? No. Oh, you were attacked by Wasp, you say. Furious, you say. I'd have true that have flown away by now. What on earth should we do then? Here, I wonder if Big Pony could help us. What do you reckon? It's her clock and all the intents and purposes, so I rather think she could step up and help us with that. The player. Be darling and ask Big Pony for help. But Harry, these backup trousers aren't anywhere near as warm as my regular ones, and even thought I'm wearing my extra cozy pink underpants. Kiitos, vähän liikaa info. I'm still freezing my buttons off. Forget a bit about the pink, whatever. Yes, bye. So, Miss Player, go and ask Big Pony and I'll wait here. Kiitos sille, että kirjoit meille, että sinulla pinkit alussa on selvä. Hello there, Caitlin, my little dazzling devils of skies. What I'm doing? Well, I've just returned from my usual stroll around the village so that I might absorb my love and joy, the gratitude so freely being towards my residents of this breeding paradise. It's almost a tough to the awkward side, you know, having to put up with how much they all look up to me, but it's burden I carry with pride. So what brings you to me on this day? Some kind of heroic deed that you need to be heroes kilkal. Mitä hittoa mä oten kelloa? Some heroic. Okei, okei, kiitos. Mä en lue tota, toi meni niin vaikeeks. The councilman's trousers are stuck in the clock tower. Caitlin, who exactly do you think I am? I'm straight up and down same fool that you, moi. You come to me with this kind of filthy sack vest. Aio. I'm not some kind of filthy wizard, you know. His filthy old pants what he's hanging in the clock tower, and you think I'm some washerwoman who'll just come and take them down? Neatly folded dresser looking. It's not laundry. He was about to fall in from the tower. Huh? Well, then he's silly enough to be unsupported in the first place. Then it is tacky old trousers can very well stay up there. I'll not for a second be taking them off. What wasps? There were some furious wasps in the tower that scared him off and much so that he lost his trousers. Well, the story just gets some more and more ridiculous, scaling. And I think I might very well stop listening before I punch the lunch through laughing so much. Hang on. Wait, stop. Rewind the tape. Rewind. Wasps! Wasps! In my clock? Why does all this quickly weekend and drowsiness, all atrocity, always visits me. Why all this evil? Ka. You give Bonnie a wind whack off the back. Oh, thanks. Excuse me. Wasps. Bzzz. Waspy wasps. Bzz, bzz, bzz. Okay, se meni sekaisin. Kyllä onneksi klubilaiset ymmärtää, että mä kuvailen, niin tota, ei silleen tarvitse. Moi! Aa, sori jos häiritsin. Sitten. Stand yourself there, my little diamond, and allow me to tell you something. This clockmaker is in no way a friend of the wasps. We've been mortal enemies since the beginning of time. If there are two things I hate, it's a broken clocks and wasps and broccoli. And shampoo. Wasps! Wasps! Oh my god!
Oh my gosh, I can barely breathe with the rage of simply thinking about them. Those little bees in my clock, and everyone knows Big Pony Room. Weeble, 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 walk. It ain't nobody got time to for wasp up in their clock. So yeah, I swear to get back to the Councilman Towers if it's the last thing I do. I promise here and now that those trousers will be back in his beautiful legs. Even if it cost me my life. My life! I heard this sacrifice my life for the councilman trousers. Do you hear me? I think everyone heard that. It wouldn't do to die in service and have nobody knows about my heroic sacrifice. So, Caitlin, here's the plan. Listen very carefully. I shall say this once. I'll sneak into the clock tower, creep up the hugely dangerous stairs, and unfold myself out of the deadly hats and onto the disciplined clock face, protected only by the very safe safety cord attaching myself safely to the tower. Then, very carefully, very slowly, yet incredible heroically, I shall reach out and pluck the trousers from the clock face and remove myself from the dead trap that is the clock tower without losing my balance or the trousers. It's incredible, uncomfortable, astonishingly fabulously dangerous, so it's not something I'm comfortable leaving up to you, Caitlin. But fear not, my little pumpkin. You can also be the part of this heroic act of heroism. I have very simple, entire dangerous-free back-free task for you. Not especially back with honor or prestige, but just help me. By helping me, people will certainly come to see you as some kind of shadow-dwelling semi-hero anyway. Some kind of sidekick to the main legend, perhaps. So, the only thing you need to do is to climb up into the clock tower and make the wasp so externally furious that they come after you and try to sting you 7 hot shades of Sunday out of you. When they screaming furious, all that you need to do is run out of there and let them chase you a bit while I get the trousers. Shouldn't take more than about quarter of an hour. Piece of cake. If it's dangerous, unfortunately we don't have time for questions. Get going, up in the tower with you and make those fast blood boil. Don't worry, I'm right behind you, full time. Good luck. Niin, Big Pony, mä oon vähän sitä mieltä, että tää sun tehtävä ei oo niinkään vaarallinen kuin mun tehtävä. Siis mullakin on ihan helvetin kova niinku mehiläispelko ja häväkkipelko ja mitä helvetin pelkoja nyt mahtaakaan olla. Mutta joo, siis mä pelkään näitäkin ampiaisia mehiläisiä ihan sikana. Mä vähän veikkaan, että myös Caitlin pelkää. Tai sitten ei. Bzz, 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 bzz. Bzz, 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 bzz. Run! You made the wasp extremely angry. Apua! Juokse, Caitlin! Are the wasp after you now? Oh, Supreme, this is going to swingly. Run, Caitlin! Run, Caitlin! Run as fast as you can! Hienosti menee. Tämä on oikein hauskaa, katseltavaa. Juokse, Caitlin! Miksi kukaan haluaa? No. Niin se on vaan kulpilainen, mut joo. I made it, Caitlin! I did it!
Minä koskettelen tämän yhden hevosen takamusta. Oh yes. The feeling of accomplishment from the having done this task make my heart frizzle with delight. Of course you should also receive the little thank you, because even if your considerable innocent isn't really a big as mine, you did it in fact make a little effort in sharing part of the world. If I'm not exaggerating, haha, I'm only going so far over the top because I'm so flipping lovely. You conceivably do this mammoth task was basically zero, but people are going to talk about how you were part of it all anyway. So I suppose I may as well talk up your role as tiny bit. But that's just Bonnie, you know. A great old girl with a heart of gold. Siis niinku, mä sanon nyt tää varmaan kolmatta kertaa, että mä nyt puhun, tai niinku siis mä en puhu nyt, mä jatkan tehtäviä tästä näin. Yeah, you know what? I need to get myself calm and take it easy, so for a while before all the reports come running, demanding an interview with me. You might as well give a trousers to councilman if he is... insist on building a statue in my honor, then he should really place it atop of the highest tower of the castle. That way everyone will be able to see it and be inspired by my quest for perfection. See you soon. No. Joo, mä en nyt ole ihan varma Boni tästä. Ih, mene vaan. Hi, oh lovely, you may have my trousers. Did you get any help from Bonnie? Actually, don't tell me. I'm sure she'll have plenty to say about what she did next time I see her. Now I'm going to get to work on keeping my promise that and start looking for some spare money for a horse trailer by a racetrack. It might take a while, but I'm sure I'll come up with something if you're patient. Oh. No, siinä tapauksessa etsin majapaikka. Lähin majapaikka taitaa olla Moorissa. Joten pieni hetki. Hetkonen! Amanda? Moi! Ei niinku yhtään samat varusteet tai mitään. Nimi oli kyllä eri, mutta... Mä tiedän, Nina. Huomenna on uusi jakso Korraa. Jee! Niin, ja hei. Mun piti siitä sanoa nyt, kun olen tässä matkalla tonne nukuapaikalle. Elikkä... Nytten ensi viikolla ilmestyy Legend of Korra-peli. Ja minä tulen... tekemään siitä gameplaytä. Nimittäin olen aika suuri Korra ja Legend of, siis Avatar ja Korra-fani. Ja jos joku ei tiedä, niin Avatar The Last Airbender ja sitten Korra, The Last Airbender Legend of Korra. Eli Legend of Korra on siis jakto jatkoa Avatar viimeiselle tuulentaiteelle. En muista, oliko se nyt, se taisi olla vaan Avatar suomeksi, mutta kuitenkin. Niin. Oho, siinä olikin aita. Niin, siitä on tulossa tosiaan peli ensi viikolla ilmestyy Steamiin, ja minä olen nytten kovaa tahtia hommaamassa sitä. Ja siitä tulee sitten tosiaan gameplay, ja pääsette sitten kaikki Avatar-fanit vähän niin kuin mun kanssa hehkuttamaan sitä, kuin ihana peli se on, ja tälleen mä tiedän jo nytten, että siitä tulee ihan sika ihanaa päästä niin kuin taitamaan elementtejä ja kaikkea muutakin. Hei, Caitlin! Kiitos. Onneksi ne on vähentänyt määrää, että kuinka paljon menee rahaa. Okei, no mulla on 4 000, joo, kyllä näitte oikein. Oli lifetime, niinku neille, joilla on lifetime, niin niille oli mahdollista ostaa niinku 20 3 000. Ja mä sitten menin ja ostin, koska
11 eurolla, niin sä saat sen 500. Ja nyt sä sait niinku 20, eli laitat vaan 9 euroa lisää, niin sait sitten 3 tonnia. Mä olin silleen, että jes, tuo tarjous. Joten joo, ainakaan hetken ei tarvitse. Enkä mä muutenkaan sillä 11 eurolla ostele muuta kuin tuplareina, eli silloin kun saa se, että ostat sen 500 starcoinsia, niin saatkin tonnin samalla rahalla. Se on tosi kätevää ja sen takia mä hommaan niitä vain tuplareina, silloin se on ehkä järkevämpi hommatakin. Terve Amanda, sulla on eri kissa vaan, mutta muuten sulla on samat varusteet. Hello there, splendid news. I managed to find some money for the horse trailer. Okei, kiva, kiitos. It wasn't easy, but in the end I managed to scrape exactly the right amount together to buy the trailer. Lovely news, eh? Vehicle to pull the trailer. What would you be wanting with that? Oh, the trailer doesn't work without vehicle to pull it. Sounds logical. Idiotti! Unfortunately, the budget is too tight to find any more money for anything else now. Is that not anyone else you can ask? No. Well, the trailer is waiting by the racetrack in any case. Perhaps you'll come up with something. Hold on, I think I might have an idea. The last time I was up in the North League, I met a friendly young interner who said he knew you. Maybe you can talk to him. He seems to have at least half a brain, unlike some of the other Netherlands up there. Talk to intern. That's my suggestion. See you around. Miksi Priskilla oikeasti se niinku menee sanomaan, että moi, Mere on sitten täällä Silvovillakes. Mä en edes ymmärrä, mikä tässä on, että julkiksia kohdellaan tälleen. Et meidän ei anneta olla rauhassa. Et, niinku, mulla on koko ajan fanilamma pyörimässä. On se ihan ok, se on ihan hauskaa joskus, että saa puhua faneille ja tälleen. Mutta sit kun mä teen tehtäviä, niin mä mielellään haluaisin olla rauhassa. Ja varsinkin kun mä sanoin Priskillallekin, että mä en puhu, että mä niinku haluan tehdä tehtäviä ja kuvata rauhassa. Niin siltikin mennään sanomaan niinku kaikille suureen ääneen, moi, Mere on täällä. Et kiitosta vaan ihmiset, mulla niinku tulee hirveä ahdistuksen tunne, kun yritän tehdä videota ja sitten vaan niinku kaikki pyörii ympärillä. Et älkää nyt ottako sitten, että mä oon tyly tai mitään tämmöstä, mutta mua vaan niinku ahdistaa ihan sikana. Hei Caitlin, long time no see. No tosiaan, mä oon sua harjoittelija niinku kaivannut ihan sikana. Do you need a vehicle that can liikkuuks toi justiinsa liikkuu? Can tow a horse trailer. You wonder if I can help you. Of course I can. We're friends. And compared with all you've done for me, this would be a drop in the ocean. I can borrow a bulldozer from the construction site that you can see. I bet nobody will even notice it's gone. Haha, this will be so much fun. The only problem is trying to drive the bulldozer off without anyone notice. The laborers here don't seem to care much about anything, but if the intern suddenly drove off a bulldozer, I think they might notice. See that old man up in the cliff, Mrs. Bucket? Maybe he can help us. What do you think? You'll ride up and talk to him? Awesome. I'll be here in the meantime. No tosiaan se voi olla ehkä vähän, että joku kiinnittää huomiota, että hei, tosta lähtee meidän toi kaivinkone yhtäkkiä menemään. Hello to you. How are the plans progressing for the excreting of an alternative means of transport in Nordlink? A distraction? Haha, I have the perfect distraction right here. You truly is in
Yours truly is in fact one of the Jorvik's foremost experts in pure actric Pusnik English, both in the areas of theoretical grammar and circular logic. Right now, I'm putting the finished touches to the final version of my epic masterpiece, Long Nordlings, in frustration capsule disclaims from the perspective of Sutley Capacity. Okay. It's taken forever to finish because even I fall asleep after just 5 minutes I'm reading it. If you give this copy to the constructions workers below, you'll have all the time in the world to do whatever you want. Kiitos. Joten. Ai, mä oon saanut taas. Ei kun niin, mähän lisäsin sen yhden. Mutta mitä helkkari tapahtuu? Okei, elikkä... Oho, menetkö eteenpäin? Tuonne päin. Joku morse on täällä ja morse on tuolla. Hello, can't you see we're working here? Read what? Do you have to? I haven't exactly got time for this kind of travel. What? Nordlings in structural capsule blah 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 blah. What on earth are you talking about? Sounds important though. Best give it a quick read. Nordlings in... Let's have a look. Reading. Oh my days, I don't understand single thing, feels like I should keep reading though. I feel very small and stupid and I don't start again from the beginning. The project leader seems to be totally absurd by the reading. This was exactly the distraction you were looking for. Now the intern can definitely drive off with the bulldozer without anybody notice. Go back to the intern and tell him. Tietysti menen. Din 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 din. Joo, toi jää tosi vähästä kiinni enää. Sitten näitten tehtävien jälkeen. Apua! Sori, meni sun läpi. How did it go? Completely proceeded with Mr. Bucket's essay? Fantastic! Sori, mun on pakko, koska mä en halua, että sä puhut mysterin perseeseen. Excellent, this is going to really smoothing. Wait here and I'll go get the bulldozer and drive down the racetrack. Se ei ollut itse asiassa toi. Ai helvetti. Sä oot edelleen siinä. So, now the bulldozer is in place. I put everything together whistling it was down there, so now the horse trailer works perfectly. So that was done. It was great to see you again, Caitlin. Run by and say hi sometime, okay? Have a go and see if the horse trailer is working. Oh, but stop by Mr. Bucket first. Seems like he wants something. I can see him waving from here. Of course, off you go. See you again soon. Yeah, mä sain joku takin. Olispa se nätti. Oh, fantastic work, Caitlin. You've considerably by the lesson of our project, both within the allotted time frame and without exceeding the budget by single Jorvik ceiling. Truly remarkable work, I must say. With this new transport opinion now available, one may trailer to Silvergate Village on a daily basis. Imagine that. The opportunity to re-engage in the bureaucratic work of our dear town hall truly fills me with joy and happiness. From the bottom of my heart, I want to express my sincere gratitude. Unfortunately, there was no space in the project for the informal little project, but I can gladly give you one of my high visible vests.
I probably Hyvis vest is something the proper Hyvis vest is something that should be part of everything's wardrobe. Until next time, Caitlin. Jännityksellä odotamme. No on tää ihan ok. Kyllä mä voin sitä joka joskus käyttää. Mutta joo, jääpäs pienestä kiinni. Katsotaanpas mikä täällä on tilanne. Experience points. Starten. Mulla jäi niinku 265 kiinni. Okei, eli ensi kerran sitten. Mutta joo, testataan tämä vielä tämä traikku. Apua! Hyvä mysteri, kiitos. Elikkä siellä pitäisi olla nyt niinku kuormuri. Jep. This looks interesting enough. Nice job. Noin. Elikkä tämä toimii hyvin. Ja nyt meillä on uusi paikka, missä meillä on transportti. Joten, joo. Se oli tässä tällä kertaa. Ja pääsitte näkemään vähän, miten minä käyttäydyn fanien kanssa, tai no, miten fanit käyttävät minun kanssani. Ja, joo. Eipä tässä muuta. Me nähdään ensi kerralla. Yritän kuvata myös Tomb Raideria tänään, jos vain kerkeän. Nyt menen syömään. Mutta, joo. Nähdään ensi kerralla. Se olla. Morjens taas!